vuoden 2015 tilinpäätös ja talousjohtaja Helena Pitkä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat, lehteriyleisö ja edistäedustajat. Kaupungin viime vuoden tilinpäätös valmistui lain edellyttämässä ajassa maaliskuun loppuun mennessä ja kaupungin hallitus käsitteli sen silloin huhtikuun alussa. Käydään nyt sitten yhdessä läpi vähän noita laadintaperusteita, muutoksia, mitä kirjaan on tehty, ja tulokseen vaikuttavia niitä tekijöitä sekä sitten vähän noita euroja ja eurotietoja ja tunnuslukuja. Eli aivan ensin noita laadintaperusteita. Eli tilinpäätös on laadittu Kilan ohjeistuksen mukaisesti. Ja tilinpäätöskirjaan tehtiin nyt sitten sellainen jako, että tehtiin siihen 8 eri osaa ja värilliset välilehdet sinne väliin, eli sitä luettavuutta on pyritty parantamaan. Ja toimialojen talouden ja sitovien tavoitteiden toteutuminen on tietysti käsitelty vuoden 2015 talousarvion mukaisesti sitten ja analysoitu. Ja sitten lisätty kaupungin talouden analysointia ja vertailua Pohjois-Savon kuntiin ja koko maan keskimääräisiin tunnuslukuihin, että pikkusen sitä vertailupohjaa sitten, että missä me mennään muihin kuntiin ja kaupunkeihin verrattuna. Sitten siellä on kokonaan uusi sivu lisätty, eli keskeiset talousluvut tilinpäätösvuosilta 2012 ja 2015. Ne luvut tosiaan löytyy sieltä muualtakin kirjasta tuloslaskelman, taseen ja rahoituslaskelman tunnusluvuista, mutta siinä ne on niin kuin samalle sivulle kerätty ja on helposti siitä luettavissa ja taas sitä selkeyttä ja luettavuutta yritetty silläkin tavalla helpottaa. No, uutena tietona sitten Kilan ohjeen mukaan niin tilinpäätös tietoihin tuli lisätä luottamushenkilöiden palkkioista perityt luottamushenkilömaksut puolueittain. Ja se löytyy sitten sieltä liitetietona 49a sivulta 187. Sitten valtuusto on hyväksynyt 24.3.2014 Varkauden kaupungin hyvinvointikertomussuunnitelman, ja se on strategian painopistealueisiin perustuva ja siihen on tavoitteet asetettu ja kaikki, niin katsottiin, että se on oikeastaan sellainen asiakirja, joka kuulus niin kuin tilinpäätöksessä käsitellä ja otetaan se myös sitten ensi vuoden talousarvioonkin sitten tämän käytännön mukaisesti, että se kulkee talousarvion ja tilinpäätöksen kautta koko ajan mukana tavallaan, koska se on strategiaan perustuva asiakirja. No sitten tulokseen vaikuttaneita tekijöitä. Eli meidän toimintatuotot toteutuivat budjetoitua paremmin ja ne kasvoi edellisvuoteen verrattuna 3.1%. Ja toimintakulut toteutui myös pikkusen yli budjetoidun, mutta ne kasvoi kuitenkin vain 1.5% edellisvuoteen verrattuna. Eli yleensähän se menee toisinpäin, että toimintakulut kasvaa tuottoja rivakammin, mutta tämä olisi niin kuin terveen talouden suunta, että meillä ne toimintatuototkin sitten kasvasi ja kasvasi vähän paremmin kuin kulut, niin silloin se olisi kyllä, tai tähän niin kuin tulisi oikeastaan pyrkiäkin, niin se olisi niin kuin terveen talouden merkki, ja sen vuoksi niin meidän pitäisi kyllä niin aina näistä tuloista nyt sitten huolehtia. No, henkilöstökulut pieneni lähestuun 2 miljoonaa. Verotulot, valtionosuudet ja rahoituserien toteutuminen, kaikki nämä erät toteutuivat budjetoitua paremmin. Ja sumupoistot toteutuivat vähän pienempänä kuin budjetoitu oli. Ja sitten taseesta tuloutettiin siirtovelkoja
ja vastaavasti poistettiin saatavia, eli nämä oikeastaan kompensoi nämä erät toinen toisensa, olivat lähes yhtä suuret. Ja tehtiin poistosuunnitelmaan silloin muutos viime vuonna ja siitä sitten tuli nuo lisäpoistot ja ne on nyt sitten katettu viime vuoden tuloksesta, että jos niitä ei olisi tehty, niin meidän tulos olisi ollut sitten tuo reilu 400 000 parempi. No sitten jos katsotaan näitä euroja vähän sen toimialueittain, siinä on sarakkeet. Ensin siellä on tuo 14 vuoden tilinpäätös, joka on sitten vertailutietona. Ensin sitten on alkuperäinen talousarvio ja sitten näkyy kaikki talousarvioon tehdyt muutokset viime vuonna. Siinä on tosiaan osa näistä toimialojen muutoksista on yleishallinnosta tehtyjä siirtoja ja osa on sitten valtuuston hyväksymiä määrärahamuutoksia. Ja sitten on tuo lopullinen talousarvio ollut siinä ja sitten on toteutuma, eli meidän se tilinpäätös, poikkeama tuosta talousarviosta tilinpäätökseen ja toteutuma prosentti ja sitten on muutos vertailut tuohon 14 vuoteen euroina sekä prosentteina. No yleishallinnon osalta tulot toteutuivat vähän yli 100% ja kasvoivat lähes 500 000 euroa edellisvuoteen verrattuna. Kulujen toteutuma jäi alle budjetin ja pieneni melkein 1,4 miljoonaa edellisvuoteen. Ja tuo tilikauden tulos, mikä on valtuustoa sitova taso, niin toteutuma 91%. No Joroisen sosiaali- ja terveystoimihan maksaa omat kulunsa. Siellä on joku pieni lasku tullut vielä tasauslaskun jälkeen, että sillä pieni summa on. Sitten meidän oma sosiaali- ja terveystoimi, niin tulot ovat toteutuneet yli 600 000 yli muutetun talousarvion, mutta ne on kuitenkin pienentyneet edellisvuoteen verrattuna vähän yli 300 000. Ja kulut ovat toteutuneet 101,4%, eli lähes 1,4 miljoonaa yli tuon muutetun talousarvion ja kasvaneet tuon 3%, eli lähes 3 miljoonaa 14 vuoteen verrattuna. Ja valtuustoa sitova taso toteutuma tuo 101%. No sivistystoimi, tulot ovat toteutuneet 101,2%. Ja siellä kanssa on tuota sitten edellisvuoteen nähden pikkusen pienentyneet. Ja kulut 100,5% ja pienentyneet edellisvuoteen verrattuna. Ja tilikauden tulos 100,4%, että pikkusen yli meni sivistystoimi myös. No teknisen toimen toteutuma, tulot ovat toteutuneet 101,6% ja kasvaneet yli 700 000 edellisvuoteen verrattuna. Ja toimintakulut ovat jääneet alle budjetin toteutumaan 98,1% ja pienentyneet vähän yli 16 000 edelliseen vuoteen. Sitten meidän toimintatuotot yhteensä, tosiaan niin kuin äsken tuossa jo olikin puhetta, niin ne kasvoivat yli 2 miljoonaa eli 3,1% ja toteutuivat 102,6% budjettiin nähden. Ja toimintakulut 100,7% oli toteutumaa ja kasvua edellisvuoteen tuo 2,8 miljoonaa lähes. No meidän toimintakate toteutui 99,6% ja se heikkeni nyt sitten edellisvuoteen verrattuna niin vähän yli 600 000 euroa. No verotulot toteutuivat yli budjetin, 500 000, ja ne kasvoi vielä viime vuonna vähän yli 2 miljoonaa, tuo kasvuprosentti 2,6%. Ja verotulojen kertymäänhän aina kyllä vaikuttaa sitten myös se, että mitä verovähennyksiä kohdennetaan niin kuin kunnallisveroon. Että
kun äsken oli puhetta siitä, että mitkä, niin myös ne tekijät sitten vaikuttaa, että jos tämän vuoden verotulojen kertymää mietitään. No, valtion osuudet kasvoivat myös yli 800 000 ja toteutuivat pikkusen yli budjetin. No, korkotuotot toteutuivat myös vähän yli talousarvion, mutta ne pieneni kuitenkin yli 300 000. Siihen vaikutti vesiyhtiön korkoperusteen muutos silloin viime vuonna. Ja muut rahoitustuotot, osinkot, siellähän on osinkotuotot, niin 104,6% ovat toteutuneet ja pikkusen on pienennystä tullut, vajata 60 000 edellisvuoteen. No, korkokulut toteutumaan 92,4, korkotaso on tosi matala ja meidän lainamäärä väheni viime vuonna ja tietysti sitten korkojetkin vähenivät vähäisen, vajata 10 000. Ja muut rahoituskulut, siellä on meillä varaus aina, niin siellä on tuo toteutuma todella pieni, 44,4%. Vuosikate toteutui huomattavasti paremmin kuin oli budjetoitu ja vahvistui, parani melkein 2 miljoonaa edellisvuoteen verrattuna. No, meidän poistot sitten toteutuivat 97,6% ja siellä on nyt sitten sisällä se 444 000 ylimääräinen poisto myös sitten jo. Eli kaupungin oma tulos oli 3,1 miljoonaa ylijäämäinen ja sitten Soisalon työterveysliikelaitoksen niin oli se 94 000, eli yhteensä se meidän virallinen niin 3,2 miljoonaa ylijäämäinen. No, sitten jos katsotaan näitä, miten toimintatuotot ja toimintakulut on toimialoittain toteutuneet. Näissä on sisäiset ja ulkoiset ilman liikelaitosta luvut, niin meidän tuloista, toimintatuotoista kertyy yhteensä sotelta niin 57% ja sitten on tekninen toimi toisena isona 31%. Ja toimintakulut, niin kyllähän se sitten sote tietysti siellä kulupuolellakin se suurin on, eli 63% yhteensä vie sote ja sitten on sivistys 19, eli nämä kaksi toimialaa, niin 82% vie meidän budjetista sitten. Tekninen on sitten tuolla 13 ja yleishallinto 5%, pieniä prosentteja muut. No, sitten tämä toimintakulujen jakaantuminen lajeittain. Ja tässä on nyt vain sitten ulkoiset kulut ilman liikelaitosta, eli tässä on kaupungin puhtaat kulut. Ja siellä on kaksi kuluerää, eli henkilöstökulut isoimpana 46% ja palvelujen ostot 41%. Eli 87% yhteensä vie nämä kaksi kuluerää meidän toimintakuluista. No, sitten meidän vastuut ja varaukset. Meillä on vastuita. Tytäryhteisöjen vastuita on tuo 65 miljoonaa ja muita vastuita tuo 8,5 tuhatta. Ja ne vastuut on kuitenkin vähentynyt viime vuoden aikana niin 4,8 miljoonaa. Ja kuntien takauskeskuksen takausvastuu, eli meidän osuus kaikkien Suomen kuntien lainoista on tuo 104 miljoonaa. Sitten pakolliset varaukset. Meidän oma eläkevastuuvaraus on siellä tuo 1,2 miljoonaa. Ja sitten vapaaehtoisena varauksena meillä on taseessa se 10 miljoonan investointivaraus, joka on tehty silloin 12 vuonna, kun vesihuolto on yhtiöitetty. No, sitten näitä keskeisiä tunnuslukuja. Eli meidän asukasluku väheni viime vuonnakin niin reilut 200 henkilöä. Ja sitten vuosikate kattoi poistot vielä 164,1%. Ja tuohon on sitten näitä Pohjois-Savon lukuja ehtinyt joihinkin kohtiin, niin Pohjois-Savossa keskimäärin
poistot kattaa, vain tuota, vuosikate kattaa poistot, niin 93,2%, että tässä ollaan paljon parempia kuin keskimäärin Pohjois-Savossa. No, omavaraisuusaste meillä on kaupungilla 62,4%, se parani edellisvuoteen verrattuna, ja keskimäärin se on muuten Pohjois-Savossa vuonna 2014 ollut niin 55,9%. Pohjois-Savon kunnista niin 4 kunnalla on parempi omavaraisuusaste kuin meillä kuntana. Ja sitten suhteellinen velkaantuneisuus on tuo 40,9%. Sekin parani pikkusen edellisestä vuodesta, ja 2014 vuonna Pohjois-Savon kunnissa on 47,3 ollut. Että, ja siinä on 8 kuntaa parempia meitä Pohjois-Savon alueella. No, meidän lainakanta on viime vuonna sitten se 51,3 miljoonaa, eli se pieneni sen 1,7 miljoonaa. Lainat per asukas on 2373 euroa, ja Pohjois-Savossa se on keskimäärin 2626, että se on pikkusen isompi kuin meillä. Ja kertynyt ylijäämä on meidän kaupungin taseessa niin vajaata 19 miljoonaa, ja asukasta kohti se tekee tuon 878 euroa. Ja Pohjois-Savossa on niin tuota keskimäärin 637, että siinäkin ollaan parempia. Ja tuota, Kuopion jälkeen niin ollaan toiseksi eniten on meillä kertynyttä ylijäämää taseessa sitten, kaupungin ylijäämää. No, sitten investoinnit. Meidän viime vuoden nettoinvestoinnit olivat tuon 8,9 miljoonaa. Ja tuossa näkyy, kun on 12, 13, 14 vuodetta, siellä 12 vuonna on tuo vesilaitoksen yhtiöittäminen näkyy piikkinä. Muutenhan se on ollut tuota suhkot tasaista. Ja ne on tarkemmin sitten esitelty siellä kirjan sivuilla 151 ja 154. No, sitten konsernitilinpäätöksen tunnuslukuja. 1.1.2015 tuli voimaan uusi konserni yleisohje ja sitten vuoden 2014 konsernitilinpäätös jouduttiin muuttamaan sen uuden ohjeen mukaiseksi, että se oli niin kuin vertailukelpoinen, eli taitoa teki sen tilintarkastajan ohjeistuksen mukaisesti. Ne muutokset on tarkemmin selitetty siellä sivulla 170 kirjassa. Eli konsernissa vuosikate kattaa poistot lähes 200%. Se on parantunut edellisvuoteen verrattuna. Omavaraisuusaste 35,6. Siinä on tietysti petraamisen varaa, kun hyvä taso olisi tuommoinen 70. Ja suhteellinen velkaantuneisuus on 80%. Pohjois-Savossa on ainoastaan 4 kuntaa, joilla se on alle 50. Eli emme ole yksin näiden prosenttien kanssa kyllä. Ja 4 kuntaa löytyy vielä huonompana kuin mitä me. Tilikauden tulos, ylijäämä viime vuodelta tuo 10 miljoonaa. On parantunut edellisvuoteen verrattuna noin 2 miljoonaa. Ja kertynyttä ylijäämää meillä on konsernissa nyt sitten 22 miljoonaa. Ja jos mietitään ja verrataan Pohjois-Savon kuntia, niin meillä on eniten Pohjois-Savossa konserni ylijäämää. Toisena tulee Iisalmi noin 500 000 perässä. Asukasta kohti tuota ylijäämää on 1017 euroa ja Pohjois-Savon kunnilla keskimäärin 11 euroa. Siinä ollaan huomattavasti parempia. No, konsernin lainakanta on tuo 172 miljoonaa. Se on pikkusen kasvanut. Lainat per asukas on tuo 7959 euroa ja keskimäärin Pohjois-Savossa 6820. Siinä ollaan pikkusen yli keskiarvo. Mutta siinäpä oikeastaan niitä tärkeimpiä lukuja viime vuoden tilinpäätöksestä. Nyt varmaan sitten mielellään vastaamme
toimialajohtajien kanssa kysymyksiä. Kiitoksia. Ja äsken oli puheenjohtajalla sen verran höyrypäällä, että meni tuo arviointikeskus kertomus ohi, mutta siinäpä ei tullut oikeastaan vahinkoa, vaan tämä menee hyvin loogisesti sillä tavalla, että tilinpäätöksen 2015 keskustelun aloittaa tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Jorma Aro esittelemällä nimenomaan arviointikertomusta vuodelta 2015, joka merkittiin äsken tiedoksi, niin se sopii hyvin tämän keskustelun alkuun. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja tiedotusvälineet. Tähän alkuun muutama sana kuntien ja kaupunkien toimintaympäristöstä, jossa he joutuvat toimimaan 2015. Suomen valtiontalouden kannalta vuosi 2015 oli alavireinen. Vienti ei vetänyt, yksityinen kulutus ei kasvanut, työttömyysluvut olivat korkeat ja ulkomaiset ja kotimaiset investoinnit olivat vähissä. Valtiovaltaa vaivasi päättämättömyys niin sote-uudistuksessa kuin kilpailukykysopimuksessa. Sote-uudistuksessa oli auki niin verotus, rahoitus kuin kiinteistöasiat. Edellä mainitsemani seikat ovat osaltaan olleet vaikeuttamassa kuntatalouden pitkän aikavälin suunnittelua. Vaikka Varkauden päätöksenteossa 2015 oli yksituumaisuutta ja toivoa paremmasta, niin uhkakuvia oli aivan tarpeeksi. Muutamia esimerkkejä mainitakseni, kuten korkeat työttömyysluvut, eritoten pitkäaikaistyöttömyys, väestökato vaivaa Varkautta. Korjausvelan kasvu huolestuttaa esimerkiksi rakennukset, tiestö ja muu infra. Väestön ikääntyvien määrä kasvaa. Sosiaali- ja terveysmenojen kasvun ennakointi on erittäin vaikea. Ympäristökuntien kanssa tehtyä yhteistyö on jäänyt puolitiehen. Lisäksi kaupunkikonsernin lainakanta ja takausmäärät ovat korkeat. Vaikka Varkaudessa on tapahtunut suuria teollisia investointeja, ne eivät ole riittäneet vähentämään työttömyyttä. Varkauteen on houkuteltava lisää yritystoimintaa, mutta se edellyttää, että tontti, rahoitus ja tilakysymykset ovat kunnossa. Suurilta osin kaupunginvaltuuston tekemät päätökset ovat kuitenkin olleet oikeasuuntaisia, joilla on edistetty kaupunkitalouden tasapainottamista ja kaupunkilaisten palvelujen saatavuutta. Varkauden kaupungin vuoden 2015 tilinpäätös on hyvä ja talous on vähintäänkin kohtalaisessa kunnossa. Valtionosuudet kasvoi, budjetoitua paremmin, omavaraisuus nousi, suhteellinen velkaantuminen aleni, lainakanta väheni, henkilöstökulut pienentyivät ja kertynyt ylijäämä kasvoi. Varkauden kaupungin tilinpäätökset ovat olleet kahtena viime vuotena ylijäämäisiä. Näyttää siltä, että talouden tasapaino saavuttaa vuoden 2016 loppuun mennessä. Vaikka kaupungintalous näyttää menevän parempaan suuntaan, niin on syytä noudattaa tiukkaa talouskuria jatkossakin. Varkaudella on lähivuosina edessä useita suurinvestointeja, kuten koulu, päiväkoti, uimahalli ja mahdollisesti sairaala. Joten hankintasuunnitelmat pitää olla kunnossa, kun näitä hankkeita lähdetään viemään eteenpäin. Muistuttan vielä yhdestä asiasta, joka on mielestäni tärkeä. Kaupungin ulkopuoliset ostopalvelut pitää sopivin välein päivittää, niin että hinta, laatu ja sovitut palvelut ovat oikeassa suhteessa ja ajantasalla. Niin kuin aikaisemmin totesin, vuoden 2015 tilinpäätös on hyvä ja talous kohtalaisessa kunnossa. Niin talouden arvioinnissa on nyt ja tulevaisuudessa olennainen kysymys. Pystyykö kaupunki tulorahoituksellaan selviytymään investoinneista, lainojen takaisinmaksusta ja mahdollisesti nousevista korkokuluista? Töitä riittää kaupungin valtuustolla, hallitukselle ja virkamiehille. Toivotan, että hyviä ja viisaita päätöksiä tehdään hyvässä yhteisessä jatkossakin. Toivotan kaikille hyvää kesän jatkoa. Kiitos. Kiitoksia, valtuutettu Keto. Joo, kiitos puheenjohtaja. Täällä sivulla 102. Kysyn semmoista asiaa, kun tässä mielenkiintoilla seuraa, että Vartalot Kodit Oy on myynyt paljon meidän omistavaa kiinteistökantaa. Ja nyt sitten tuolla seurasin, niin sitten ei tuolla liikevaihdon puolella. Mä en niin kuin löytänyt sieltä, että löytyykö nämä myytyjen kohtojen rahat. Voiko antaa Helena Pitkänen tai Greta Stina tai
Hannu Tsukari tähän vastaukseen, että mistä löytyy ne myyntituotot, mitä on tullut, niitä ei täällä sillä lailla ollut haettavissa. Eli niistä kiinteistöistä, mitkä on myyty olevat rahat, niin tämä 2014 tilinpäätös ja 2015 on aika samanlainen, että siellä ei näyttänyt massaa. Ja kaupunginjohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Ilman muuta tilanne on se, että kun siellä on myyty kiinteistöjä, niin ne näkyvät siellä heidän tilinpäätöksissä. Se on ihan sellaista. Siellä on tilintarkastuskertomukset ihan puhtaat ollut, ei ole mitään epäselvyyttä siitä, etteikö ne ole siellä. Valtuutettu Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja, koska meidän tulo on nimenomaan pääosassa verotuloa, ja sitten meillä nähdään koko ajan, että meidän väestö vanhenee, eli meidän niin sanottu perusmaksava väestö pienenee ja se maksaa pääosan niistä verotuloista. Niin nyt kuitenkin meillä on täällä eläkeläisiä paljon, niin paljonko on sen verotulon osuus, mitä eläkeläiset meille maksaa? Sitä on kysynyt jo aikaisemminkin, mutta toistan tämän kysymyksen. Ja sitten toinen asia, joko tässä, kun on koko liikelaitos mukana, ja onko tämä siellä kertyneet alijäämät nyt siivottu pois, onko ne pystytty siivoamaan, mitä silloin jouduttiin tukemaan sitä Soisalon työtehtävää, eli se 1,2 miljoonaa, mitä aikoinaan sinne pistettiin. Jätän näitä kysymyksiä tässä vaiheessa. Haltuttu Keto, repliikki. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ihan oikeasti mä kysyin, niin toissa tunnusluvuissa, sinne kun sieltä katsoo, niin sieltä ei niitä näy, ja tunnusluvuthan tuossa näkyy niin kuin tuossa kirjassa. Sitä seurasin. 2014-2015 ei ole mitään semmoista isoa tunnuslukukohtaa. Se on varmaan tuolla kirjassa jossain, mutta kun kysyy, niin voiko Hannu nyt avata sen, kun avasit keskustelunkin? Palataan valtuutettu Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, tilinpäätös on tosiaan myönteistä luettavaa, mutta sitten tällä teollisuuskylän osalta, jos sallitaan tämmöinen kysymys, eli kun tämä konserniajattelu on tarpeellista, niin meillä on täällä, puhutaan tämmöistä tulosta takauksista ja tietystä kunnallisvalituksista on rasittavia kuluja 50-60 000, ja nythän tässä oli lehtikirjoittelua. Tämä kuuluu poliittiseen peliin, sitä kiellä, etteikö näin voisi tehdä, mutta ihmettelin sitä, kun kuitenkin Teollisuuskylän hallituksen puolesta niin monet kirjoittivat, että on nyt kyseessä jo 200-300 000 niin kuin kulusta. Ja minusta tämä kirjoittelu ja hyökkääminen yksittäistä valtuutettua vastaan tällaisessa asiassa, kun nämä luvut on tällä hetkellä tilinpäätöksessä tätä luokkaa, niin ihmettelen suuresti. Silloin kun päätöstä tehtiin, itse äänestin hallituksen päätöksen puolesta, joka tulee pienentämään näitä kuluja lainahoitojen osalta, niin Teollisuuskylältä sen summa, joka lehdessä mainittiin, mutta kummaksun sitä, että hyökätään. Pekka Keto oli kuitenkin ainoa valtuutettu, joka siinä kokouksessa, kun akkutehtaasta muun muassa päätöstä tehtiin, niin vastusti sitä päätöstä. Ja se ei perustunut siihen, että hän takauksia vastustaa jääräpäisesti kaikissa tilanteissa, vaan hänen vastustuksensa perustui asiatietoon ja siihen, kuinka Yhdysvalloissa esimerkiksi tällaiset akkufirmat oli siihen saakka menestyneet. Siellä oli tehty konkurssi, oli käytetty liittovaltion avustuksia ja rahaa ja sitten ne oli kaatunut vielä, ei ollut niiden aika. Ehkä jossain vaiheessa myöhemmin tulee, mutta koen sen vaan silleen, koska tilinpäätöksessä ei sinänsä ole ongelmallisia lukuja. Tämä on ylijäämäinen tilinpäätös ja Teollisuuskylän osalta myöskin tulos puhuu puolestaan. Tämä kyseinen kaupungin suurimmaksi osaksi omistama yhtiö on selviytynyt veloistaan, pystyy tekemään positiivisen tuloksen ja näyttämään sen vielä tilinpäätöksessä. Tällainen niin kuin tuntuu jotenkin silleen harmittavalta, että tällä tavalla lähdetään sitten lehdenpalstolla ruotimaan tuollaisilla luvuilla, jotka eivät perustu tilinpäätökseen siinä tilanteessa. Kaiken kunnian haluan kuitenkin antaa Teollisuuskylän hallitukselle ja toimitusjohtajalle, että ovat taistelleet vaikeina aikoina tämän asian puolesta, että yhtiön tilanne on tollainenkin kuin se on tässä tilinpäätöksessä. Mutta tietyllä tavalla hiukan koen ongelmalliseksi sen, että yksittäistä valtuutettua tästä lähdetään syyttelemään. Valtuutettu Savolainen. Arvoisa puheenjohtaja. Puutun tuohon työllisyyden haasteisiin. Eli meillä oli hyvä tilinpäätös, mutta työttömyysaste nousi siitä huolimatta 0,9% ja oli 17,8%, eli todella iso työttömyysaste.
se, että kaupunki joutui sitten maksamaan myöskin näitä työmarkkinatuen lainsäädännön muutoksista johtuvia sakkomaksuja viime vuonna 2 miljoonaa euroa. Eli ne lisääntyivät nämä sakkomaksut 700 000 eurolla. Mutta sitten huomasin tuon, että kun nämä työllistymisyksikön määrärahat taas alittuivat reilulla 600 000 eurolla, siitä johtuen, että palkkatukityöllistämistä ei voitu tehdä siinä määrin kuin sitä oli suunniteltu. Niin tässä vaan heräsi mieleen tämmöinen kysymys, että eikö näitä olisi voinut jotenkin niin kuin aikaisemmin sitten siirtää tähän työllistämiseen näitä määrärahoja ja käyttää niin, että nämä kuntasakkomaksut eivät olisi nousseet näin korkeiksi. Oliko mitään tehtävissä? Itse en osaa tähän vastata. Valtuutettu Koivula. Herra puheenjohtaja, leviä aiheeseen liikuntaan. Täällä on sivulla 117 olennaiset tapahtumat ja toimintaympäristön muutokset, niin sivistysjohtaja on käyttänyt hyvin luovaa, todella luovaa ja hyvää ilmaisua. Kuntalaisille on pystytty kuitenkin tuottamaan laadukkaita kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluita resurssien puitteissa. En olisi koskaan osannut näin hyvää lausetta kirjoittaa. Mutta sitten sivulla 122 liikuntapalvelut katsotaan sitten nämä poikkeamat asetettuihin tavoitteisiin näissä tunnusluvuissa, niin siellä sitten näkyy se todellisuus, siellä on miinusta lähes joka ryhmä. Tätä ei tarvitse kenenkään kommentoida, mutta kiinnitä vaan huomioon. Valtuutettu Tuovinen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, jäi tuossa sanomatta sivulla 20 keskivälillä, niin siellä puhutaan vähän epämääräisesti. Ilmeisesti me emme kuitenkaan ole Stora Ensoa uudelleen käynnistäneet, vaan siinä pitäisi jotakin predikatiivia olla tuossa mukana lauseessa, koska se on työttömän, jos lukee jokin ulkopuolinen, niin se näkee tästä heti, että me olemme mukaan Stora Enson uudelleen käynnistäneet. Valtuutettu Paarinen. Arvoisa puheenjohtaja, tuo taloudellinen tulos on hyvä, mutta tuo konsernin tarkastelu paljastaa todellisen riskin. Ja tuossa nyt toi konsernivelan jakaantuminen Varkauden kaupungin ja tytäryhteisöjen välillä niin kiinnostaisi, että kuinka tämä suhde tulee kehittymään sitten tulevaisuudessa, koska tällä hetkellähän meillä niin kuin kaupungin osalta luvut näyttää hyvältä, mutta sitten kun konsernitarkasteluun mennään ja silloin päästään puhumaan näistä veloista per asukas, niin me ollaan Pohjois-Savon keskiarvoa huomattavasti yläpuolella, niin minkälainen näkemys talousjohtajalla tai kaupunginjohtajalla on siitä, että kuinka me tullaan tätä konsernivelkaa niin kuin jakamaan kaupungin ja tytäryhteisöjen välillä nyt jatkossa, koska meillähän on isoja investointeja tulossa ja käynnissä. On tämä Valtterin koulu, uimahallin mahdolliset joko uudisrakentaminen tai peruskorja. Sairaalallakin on investointitarpeita, jotka minun mielestä kannattaa ja tulisi toteuttaa, koska meillä on toimiva tämä sairaala täällä kaupungissa. Otamme näitä kommentteja. Ensinnäkin sen verran tarkastuslautakunnan näkökulma talouskurista, niin toivon kyllä henkilökohtaisesti, että me nimenomaan myös nyt jatkossa otamme voimakkaammin esille tämän kunnille tulevan vetovoimaan liittyvän puolen, mikä on se mahdollisuus kehittää panostuksia Varkauden houkuttelevuuteen ja myös yritysten sijoittumiseen. Ja sitten tämä valtuutettu Savolaisen työllistämiseen liittyvä aktiivisuutta peräävä asia, niin me olemme täällä valtuustossa kyllä lukuisia kertoja jopa budjettiin puuttaneet näitä tunnuslukuja, mutta riittävää vaikuttavuutta niillä ei ole ollut. Todella 2 022 000 Kelalle sakkomaksuja kyllä edellyttää, niin kuin myös elinkeinoryhmä on ollut, niin myös Navitas miettimässä, että kyllä niitä pitää pystyä käyttämään paremmin viljelykseen. Jos katsoo esimerkiksi mitä Juvan kunta on tehnyt, niin jokainen pitkäaikaistyötön on työllistetty, ja seteleillä nuoret. Eli
se on myös asenteesta ja meillä on tässä suhteessa kyllä varmasti tekemistä kaupunginjohtajana. Arvoisa puheenjohtaja, tuosta vartalosta vielä sen verran, niin kyllä ne siellä tilinpäätöksessä ilman muuta ovat nämä kiinteistöjen myynnistä saanut tulot. Tuossa Greta Stine, joka on siellä yhtiökonsulttia, kertoo, että myyntitulot ovat kuitenkin olleet todellakin pieniä, että siitä johtuu se, että se ero näiden vuosien välillä on pieni, mutta sovittiin sillä tavalla, että valtuutetulle toimitetaan siitä näitä kahdelta vuodelta selvitys. Sitten tämä Soisalon liikelaitoksen ne aikaisemmin vuosien tappiot ja sitten tämä lainoitus, konserni tavallaan lainoitus, niin on otettu huomioon aikaisempien vuosien tuloksessa. Niillä ei ole tulosvaikutusta jatkossa. Tietenkin jos yhtiö liikelaitos tekee tältä vuodelta sitten uutta tappiota, niin se on sitten eri asia. Aikaisemmat on otettu huomioon. Sitä tytäryhtiöiden velkaantuminen, se riippuu siitä, jos Pasi Paananen niin kuuntelit, niin kysyit. Vartalon kohdalla kysymys on tietenkin siitä, että rakentaako se jatkossa uusia vuokrataloja. Jos se rakentaa, se ottaa rakentamiseen lainaa ja varmaan Varkauden kaupunki sitten saattaa näitä lainoja osittain kaata. Se riippuu siitä. Tässä ei suunnitella mitään velkojen uudelleen jakoa. Teollisuuskylän osalta tilanne on sitten vähän samanlainen. On mahdollista, että me käytämme Teollisuuskylää omissa rakennushankkeissa myöskin jatkossa. Takauksia tietenkään emme voi antaa enää saman verran kuin aikaisemmin. Toisaalta Teollisuuskylän käyttäminen sitten riippuu aina yksittäistapauksesta. Rakennuttamissa voidaan käyttää myöskin muita tahoja, mutta Teollisuuskylää on tähän saakka käytetty, varsinkin näiden toimitilojen rakennuttamisessa. Sairaalasta vielä sen verran, että siitä hankesuunnittelu on parhaillaan käynnissä ja siinä, niin kuin tuossa aikaisemmin taisin kertoa, pyysimme Inspiraa arvioimaan meidän lyhyen ja pitkän aikavälin investointien rahoitusmahdollisuuksia ja eri keinoja ja sieltä tuli selvitys ja jos se tehdään oman taseeseen, niin se on tietenkin lainan lisäystä ja jos sitten siinä käytetään leasingrahoitusta tai muuta tämän tyyppistä rahoitusta, niin ne on sitten käyttömenossa. Niina vastaa tuon työttömyys. No niin, henkilöstöjohtaja Holopainen. Osaanko me käyttää tätä? Mitä tälle pitää tehdä? Mistä tätä pitää painaa? Tehdä solomus. No, puheenvuoro. Siellä. Ei tapahdu mitään. Korokkeelli, tämä on parempi vastaan. No niin, minä vastaan korokkeelli. Kiitos. Ei onnistunut tämä testi. No niin, toivottavasti tämä toimii paremmin. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, kollegat ja lehdistö. Tähän Tuulan kysymykseen, joka on todella hyvä. Se, että maksetaan 2 miljoonaa euroa, tosiaan tavallaan tämmöistä heitetään niin kuin ikään kuin raha hukkaan, niin sehän on tosi iso raha. Se on samalla tavalla ikään kuin tosiaankin hukkaan heitettyä rahaa kuin meidän 1 miljoona varhemmaksuihin, joita maksetaan sitten työkyvyttömyydestä, mutta se on sitten toisen laulun paikka ja ehkä siihen palataan tuossa seuraavassa pykälässä. Työllistämiseen liittyviä toimenpiteitä on varmasti Varkauvenkin osalta niin kokeiltu tosi laajalla repertuaarilla ja jälkiviisaus on tietysti aina parasta viisautta ja nyt on todettu, että ikään kuin viime vuoden osalta ne tehdyt toimenpiteet, niillä ei pystytty ehkä niin kuin aivan niin kuin nappiin saamaan ja saavuttamaan niitä tavoitteita, joita oli asetettu. Mutta nyt ehkä tämän vuoden osalta voin todeta, että ollaan ehkä sillä tavalla niin kuin paremmin niin kuin hereillä ja kuulolla ja tavallaan tarkastellaan näiden toimenpiteiden vaikuttavuutta pitkin vuotta. Ja nyt jo tuossa totesin, että ensimmäisen osavuosikatsauksen jälkeen meidän täytyy ehkä ruveta miettimään noiden toimenpiteiden ja rahojen ja tavallaan niiden tukimuotojen ikään kuin sitä vastaavuutta ja kohdentumista ja tavallaan pohtia, että onko siellä jotakin korjausliikkeitä tehtävä. Eli jos palkkatukityöllistäminen ei vedä, niin sitten ehkä panostaa enemmän yrityksille maksettaviin tukiin tai kuntouttavaan työtoimintaan tai, eli katsoa, että mikä se meidän työllistämisen ja työllisyyden profiili on, ja sitten sitä mukaan niin kun harkita niitä,
niitä toimenpiteitä. Mutta työllisyyden toimenpideohjelma sen saamasta kritiikistä huolimatta on nyt hyvässä lennossa ja liikkeellä, ja siinä sitten nyt näitä prioriteetteja sitten mietitään, ja nimenomaan sitä vaikuttavuutta pyritään hakemaan enemmän, ja myöskin mittaamaan säännöllisesti, tuomaan tähän valtuusto eteen myöskin sitä ikään kuin seuranta-aineistoa. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos. Me otamme kesän jälkeen tosiaan työllisyyden entistä vakavammin myös tässä salissa ja käymme niihin liittyviä asioita läpi. Ja ei voi niin jatkuvasti siirtää aina seuraavalle vuodelle näitä haasteita, vaan niin on päästävä nopeammin kyllä kiinni. Valtuutettu Paanasella. Kiitos kaupunginjohtajalle vastauksesta, vaikka en heti älynyt olla kuuntelemassa sitä. Teollisuuskylää tosiaan voidaan käyttää kaupungin omien palveluiden tämmöisten rakennusten toteuttamiseen. Ja sinänsä tämä minun ajatus ja kysymys tosiaan näistä, että miten nämä velat tulisi jakautumaan, niin olisi sinänsä aiheeton siis näitä osin. Takaukset oman palveluntuotannon rakennuksiin ei minun mielestä ole ongelma missään tapauksessa. Enemmänkin tosiaan on aina aiheuttanut huolta se, että kun on liike-elämän toiminnasta kyse ja siihen liittyvästä rakentamista, siihen sisältyy se liiketoiminnan riski, johon silloin me kuntalaiset tavallaan pistetään nimi alle ja taataan sitten laina, vaikkakin se tulee oman yhtiön niin kuin toteuttamana, mutta siinä on aina riskejä sitten, että jää sitten se rakennus vaikka meidän käsiin. Kiitoksia. Keskustelu päättynyt ja merkitään tilintarkastuskertomus tiedoksi ja kaupunginvaltuusto hyväksyy vuoden 2015 tilinpäätöksen myöntää kaupunginhallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtävänalueen johtaville viranhaltijoille vastuuvapauden tilikaudelta 1.1.–31.12.2015.